Hyvää joulua vaan! Oletko miettinyt, miten hyvän joulun toivotus mahdetaan tehdä eri kielillä? Minä otin asiasta selvää ja pääsin tehdä tähän videoon koosteen hyvän joulun toivotuksesta eri kielillä. Monet näistä toivotuksista ovat minulle vielä uusia, joten en välttämättä osaa lausua niitä kovin hyvin. Teen silti parhaani. Ruotsiksi ja norjaksi sanotaan God Jul. Lausumistavassa voi olla vain vähän eroa, mutta se kirjoitetaan samalla tavalla. Englanniksi sanotaan tietenkin Merry Christmas. Saksaksi sanotaan Frohe Weihnachten. Espanjaksi sanotaan Feliz Navidad. Italiaksi sanotaan Buon Natale. Ranskaksi sanotaan Joyeux Noël. Tanskaksi sanotaan Gledelig Jul. Islanniksi sanotaan Gledelig Jol. Hollanniksi sanotaan Vrolijk Kerstfeest. Ukrainaksi sanotaan Zaslyvo Ritsva. Se kirjoitetaan kyrillisillä aakkosilla, mutta minä nyt kirjoitin sen tohon latinalaisilla aakkosilla, jotta se on helpompi ymmärtää. Viroksi sanotaan Heid Joule. Latviaksi sanotaan Presigus Siemasvetkus. Ja liettuksi sanotaan Linksmu Kaledu. Siinä oli nyt hyvän joulun toivotuksia useilla Euroopan kielillä. Tiedätkö sinä, miten hyvä joulu voi toivottaa jollakin tosilla kielillä, mitä ei tässä ollut listattuna? Laitetaan ne kommentteihin, jos osaat. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta!